Tervehys kaikille. Tänään lähdetään käymään verkoilla. Ensimmäistä kertaa koetaan nuo 5-metriset väinöverkot. Ne on 0,45 silmällä ja 17 langalla. Kohdekaloja meillä on ahven ja sitten kuhia myös yritetään. Ruvetaan laittamaan mimmille tamineet ylle, niin tarkennee sillä moottorikelkan kyvissä istua. Siinä olisi karvalakki. Seuraavaksi laitetaan kaulahuivi mimmille. Tämmönen pohtiskiitiin. Paikallinen hiihtoseura. Tämähän me pyöräytetään sulle tuolla lailla. Pitääkö se laittaa vielä solomuun? No niin. Nyt rupeis näyttämään sille, että mimmikin olisi lähtövalmiina verkolle. Nähdäänpä sillä toimistolla kohta sitten. Uusi toimisto on täällä verkkoavannon päällä. Mitä se mimmi on vailla? Katsotaanpa mitä löytyy. Löytyykö mitään? Nenäliina löytyy ainakin. Huurumennaa vettä meidän kameran linssiä. Mimmille on näitä fanituotteita. Maistuisiko sulle yksi tuommoinen kiekura? Näkyy maistuva. Kopaatapa mullekin täältä tämmönen tötterö maistetta. Hyvä on. Tämä oli sukulakuva. Tuommoinen. Avannon kohdalla on suurin piirtein 6 metriä vettä ja tämän verkon päässä on tuommoinen reilu 7 metriä. Saa nähdä, onko tänne mittakallaa käynyt. Mutta kohtahan tuo selviää. Saa nähdä, luistaako tuo naru yhtä paremmin tällä kertaa. Miten tämä verkko tulee tuolta? Katsotaan, se uutta vaihtamaan asentoa. Asento. No nyt tuntuu paremmalle. Katsopa, mimmi, täällä on kuule ahve meillä verkossa. Ahve on käynyt. On sille lahna näkyy olevan tuolla tulollaan kanssa. Kolistellaanhan tämä ekana täältä. Pastori tippui mulla järven pohjaan, niin piti tuuraa ja ottaa taas matkaa. No ei vaatiskaan, täällä se on. Moni sillä säikähti, että herra jeestäs. Ei mitään, mutta kun kanttuvei. Tiputetaan tuolta vereet pihalle. 357 rammaa on tämä kaveri. Puhtaistahan sitä vähän. On niin veressä tuo kaveri. Ei muuta kuin pyttyyn ja pestään nuo vehkekin tuolle. Tuolla lailla. Katsotaan missä kohdalla se lahna oikein oli. Tuolla on se. Paratiisikala. Oh, ja siellä olisi kuhaakin tulollaan tuossa. No onpas täällä kalaa liikahtanut. Tuolla näkyy olevan ihan mittakaveria. Kolistellaanpa tämäkin tästä, niin se rauhoittuu. Nyt tuli rauha tänne toimistoon. Tuommoinen lahnan lintti. Ei me punnita ees. Pistetään pyttyyn se suoraan ja katsotaan, täällä on se kuhaakin jossakin tuolla. Missä kohdalla se nää on? Tuossa. Tuolla. Tämä näkyy olevan iteksiä jo kanttuvei mennyt. Mutta ihan on ruokakuntoinen kaveri tämä. Tiputetaanhan nuo vereet pihalle tältä kuhalta. Tämä on 44 senttiä ja semmonen 700-800 rammaa paino. Ei muuta kuin pyttyä ruvettapa vetelemään tuota verkkoa vähän takaisin. Vetäis tähän muutama metri tuota verkkoa takaisin päin. Saadaan suurin piirtein selko, että kuinka se kanssa se oikein on. Miten se tuntuu, että täällä olisi taas tullut olla jotakin? Kato siemmin, mikä nyt on. Ei ole tuplakuhat olisi kuule tuolle. Oho. Rupeispas kuhaa tulemaan. Kolistellaanpa noita vähän. Tuommoinen on ensimmäinen kuha. Tiputetaan vereet kartanolle. Se on semmoinen kilon luokkaa. Ei muuta kuin pyttyy vai ruvetaanpa kahtomaan se toinenkin. Missä se oikein näkyy täällä? Missä se näkyy? Tuolla. Tuolla näkyy. Ei ole totta. Siellä on kolmaskin tulolla. Minäpä päästelen hetki pieni. Nyt on melko ralli alku täällä. Tuossa on seuraava kuha. Ei mitään, mutta kun vedet siltäkin pihalle. Se on se 7-800 tuokin. Ei muuta kuin pyttyy vaan. Voi mahoto sentään kuule mimmi. Älytön ralli. Täällä on tämä seuraava ralli tulossa. Tuolta. No jo rupes mimmi kuhaa tulemaan.
Kyllä kannatti tuua kuule nämä verkot tänne. Ja uitattaa tota lynksiäkin tuolla. Jospa se nyt korvaa sitä kaasipäin. Seuraava potilas pastori alle. Tämä on semmonen 800 tämä kuha. Onko Mimi parasta pannukuhaa? Kyllä tuntuu oleva. Joku pyttyy. Eteenpäin. Mitä täällä nyt? Siinä on kuhapaketon viihtesä. Sitten on hauki ja sitten on joku karaakki. Mikä se on? Tuolla siikanäkkyy olevan kanssa yksi. Kolme eri kalla ja sitten karaakkaville. Siinä on kaikki melkein kerralla tuossa jälkeen. Tuo on kyllä siika huonosti kiinni. Nyt tuli talava ensimmäinen siika. Ei mitään muuta kuin pötkistä. Tuolla lailla. Tuo on semmonen 400 gramman kantturoita. 394 on tarkka lukema. Ei mitään muuta kuin veretkin pihalle. Voi älytö. Ja Mimmi nukahti tarina jo tuohon. Otetaanpas tuo hauki seuraavaksi tuolta käsittelyyn, kun se on sen verran virkkeä kaveri tämä. Kippetä kävi. Taittaa kuule Mimmi tulla pitkän reissu meille. Vähän tunnettaa sille. Jos tätä mallia jatkuu tämä touhu. Tuolta putkahti tuo hauki essi. Tämä on semmonen 900 ja veret irtos siitäkin. Joku pyttyy. Sitten meillä on tämä kuhaakin vielä täällä. Minäpäs päästän, että mä oon sen verran paketunut itse. Ja risuokin näkyy vielä tuolla olevan. Tässä on seuraava kuha, samanlainen, 7800. Joku pyttyy ja pestä noita rukkasia. Ja pastorikin näkyy olevan pesun tarpeessa. Jokohan se ruppaisi olemaan selvä tuo verkko. Katsotaan. Mitä täältä tulee? Siinä on ahve ja hauki. Voi älytön paikka. Katsotaanpa tuo ahvenen kunto, minkälainen se on. Kopataan tuo hauki ekana tuolta. No ei ole totta, siellä tulee kuha jo seuraavassa olisi tuolla tulolla. Kolistellapas tämä. Sillä lailla. Tässä pikku tovi mennään. Tämmönen hauki, se on semmonen 900 tämäkin. Joku pytty ja ruvetapa kahtamaan tuo ahve seuraavaksi. Ahve seuraavaksi, että minkä kuntoinen kaveri se tämä onkin. Katsotaanpa tämä ahve, tuleeko tältä verta enää ulos. Kuikistettavas tänne ahvene. No täältä ei enää veri juokse tästä kalasta. Tämä on semmonen 660 grammaa. Hyvä ahve olisi ollut, mutta se on tukehtunut, kun ei ole sanonut happea. Pyttyyn laitettiin ja viiden ketullis. Oliko täällä vielä jotakin tulolla? Kyllä tulee. Täältä tulee tämä kuha seuraavaksi. Täällä. Tuo edellinen kuha, se oli semmonen 7800, ne samma kaliberia näkyy olevan kaikki. No pikku imeken näkyy olevan, hetki pieni. Nyt on selvät verkot. Miten se näyttää, että tulee taas jotakin? Ei oo totta. Ei oo totta, kuhaa täällä näkyy tulevan. Onko tuo kuha vai ahve? Näkyy toinenkin kuha oleva vielä tuossa. Ei kuhaa rallia. Kolistellaan sillä lailla. Se on kanttu vee. Tämä on semmonen 950 rammaa tuo kuha. Pytty ja missä se toinen on? Tuolla. Joku sillä tulee taas tuolle. No ei ole totta, sielläkin on kuhaa. Kuhaa kyllä tulee. Tuleekohan kauan kärki tulossa? Ei mitään muuta kuin kanttu vei tämäkin. Tiputetaan veret tältäkin pihalle. Tämä on semmonen 100 grammaa. Mutta kun pyttyy. Kyllä sinne vielä tuntuu sopiva. Täällä tulisi tämä seuraava potilas. Taittaa olla kolmas tästä porukasta jo. Ruvetapa päästelemään tuokin tuosta irti. Tipahtiko siltä veret pihalle? Kyllä tippu. Se on sitä 7800 tuokin. No niin, joko ne nyt olisi selvät? No nyt on verkot selvät. Ei ollutkaan, täällä on hauki vielä. Hauki tulolla.
Mistä sitä tulee? Tuolta. Kolistellaan. Voi pyhää sylvi. Voi pyhää sylvi. Mimmi on ihan unessa jo. Unessa. Ja niin se on tämäkin kaveri. Tämä on reilu kiloinen tämä hauki. Ei muuta kuin veret pihalle siltäkin. Ja pytty. Nyt päästiin jatkamaan matkaa. Mitä täältä tulee? Lahnaa, haukkeja, kuhaa näkyy olevan. Voi voi. Siitä se souvi taas paikka. Siinä pois hauki irroteltu jo. Tuo semmonen 1,5 kilon luokkaa. Mutta kun pytty ja mä rupean päästelemään no muutkin tuolta. Lahnoja ei punnita, se on pytyssä ja sitten tuo kuhaa vielä tuolla. Nyt saatiin kuhaa tuolta irti, vereet pihalle ja pytty. Samaa kaliberia 800-800. Saa nähdä joko se verkonpää ruppeis tulemaan. No ei tullut kun kuhaa tuli taas. Piti ruveta jo seisomaan välillä kun koippii ottaa niin paljon tuo istuminen. Tämä on semmonen 900 tämä kuha. Mutta kun pyttyyn. Siihenpä ei oikeastaan kun limmaa jäi vaan. No ei oo totta, taas tulee kuhaa. On älytöntä touhua nyt. Tämä on päälle 700 tämä kuhaa. Tipahtiko ne veret? Kyllä tipahti. Mutta kun pyttyyn. No ei siinä kyllä sotkuja oikeastaan on minkälaisia. Sopeto, vieläkö täällä joku kala? Ei oo totta. Mikä täällä? Tuo melko iso hauki on tuossa kuhan tolikkaa yrittänyt pätkäistä. Tuommoinen. Nyt joutuu pastorille ihan tosissaan. Mimmikin herää sitä. Mikä sillä lätkähti? No, haukkei tainnut on tuolla lailla. Ei muuta kuin vereet pihalle. Se on semmonen 4-5 kiloa. Hauve pulikka. Ei muuta kuin pytty. Tuossa on se kuhaa. Se hauki oli siihen pätkäyttänyt. Se on mennyt jo pilalle. Laitetaan tuonne pyttyyn ja nakataan ketulle ne sitten. Nyt päästiin vihoin ja viimein jatkamaan matkaa. Joko se nyt tuli se meidän verkon päin? Kyllä tuli. Katsotaanhan tämä toinenkin 5-metrinen väinöverkko. Mikä siellä tulee? No hauki. Hauvenpätiskä tuli heti ensimmäisenä. Ruvetaanhan kolistelemaan tuokin tuosta. Eläpä nyt. Tuolla lailla. Ei ole mitään muuta kuin kanttuveen ja päästellään irtikin. Irti täällä. Hampaata on heti 15 miljoonaa. Noin. Tulisiko tuo tuosta? Sieltähän se putkahti. Ei mitään muuta kuin veretkin pihalle. Se on semmonen 970 grammaa. Ja pytty. Ei mitään muuta kuin eteenpäin vaan. Mikä kala tuolla oikein on? No katoppa Mimmi, nyt on kommea ahventus. Ja elossa on tämä kaveri. Pastori. Tämä on semmonen 360 grammaa. Ei mitään muuta kuin pyttyyn. Saapa nähdä, mikä sillä nyt tulee. No toinen ahve oli heti perään. Tuommonen. Sillä lailla. Tämä on semmonen 370-360. Siihen väliin. Ei muuta kuin pyttyy. Saapa nyt, miten se rupeaa tuntumaan, että tällä jotakin taas olisi tulollaan. Tulleeko? Ei, mitäs tuolla? No hauki. Hauki putkahti. Hauventolikka. Ei mitään muuta kuin ruvetaan nukutushommi. Sillä lailla. Tämä on semmonen kiloinen hauvenpulikka. Ei mitään muuta kuin vereet pihalle ja pyttyyn. Ollaan jo jatkettu matkaa täällä ja näyttää sille, että taitaa kohta verkon pää tulla. No mikä tuolla oikein on? Mikä kala? No ahve oli sielläkin. Kommeen möykky tuolla.
Ruvetaan kolisteluhommi. Irrotettiin jo tuo ahva, ei mitään, mutta kun tajuut kankkalle ja veret tuli pihalle. Se on sitä 350-370 siihen väliin. Nyt on ihan viimeiset metrit menolla. Ei ole totta. Hauvinko se vielä nakkas sieltä meille? Hauki. Sillä lailla. Tämä on semmonen kilonen hauvenpulikka. Mutta kun tiedätte kyllä minne. Pyttyy. Ja kun se meidän verkonpää tuli sieltä. Sieltä tuli. Nyt Mimmi ruvetaan vetämään verkko takaisin järveen. Viimeisessä ruvetaan kahtumaan 1,80 m väinöverkot. Siinä on 4,5 ja 40 verkko peräkkäin. Eli 30 metriä pitkiä. Katsotaan, onko täällä ahventa liikahtanut ollenkaan. Saa nähdä. Eipä noita enää hirveästi tarvitsisi kallaa tullakaan. Melko vahvasti ihan tuton tullutkin. Joku pimpula vähän sikaa. Mimmin kanssa mietittiin jo, että ei matikkaa saada, vaan nyt se tuli. Nyt se Mimmi kuule tuli tämä matikka täältä. Tätähän me odotettiin täällä. Ei mitään, mutta kun ruvetaan kolistelemaan. Hei hulin. Minäpä päästelen tutusta irti. Ei mitään muuta kuin tiputetaan vereet täältäkin pihalle. Tuo on semmonen 900 grammaa, vajaa kilone. Ei mitään muuta kuin pyttyyn. Mitä sillä Mimmillä asiaa? Mimmi tuumaa, että kuulemma pitäisi joku verkko ottaa pois täältä. Kuulemma menee liian pitkä aika meille. Täällä tuli liitoskohta. Liitoskohta oli siinä. Elikkä nyt tulee sitten se 40 väinöverkko täällä. Laskuvaiheessa näköjään mykkyrille jäänyt nämä. Ei sitä pimmeessä silloin huomannut, että mitenkä ne meni. Ne tuli vaan vetästyä tuonne jää alle. Onko se ruvennut pakkanen kirimään tuolla pihalla? Ruppee höyryä nousemaan tuolla. Huomiselle kyllä lupas 25 astetta pakkasta. 25, mutta... Tähän suuntaan ei ole oikein kalan liikennettä ollut. Tuo yksi verkko antoi parraten niin kuin kalle. Kyllä, sieltä tuli kuule Mimmi verkonpää. Vetästään kuule tämä verkko vielä pyyntiin. Tännähän saatiin melkein pytty täyteen kallaa. Oli kyllä kova reissu. Meillä rupeaa täällä olemaan lopetustavalle valmis. Nyt sanotaan kaikille, mitä sillä Mimmillä on vielä asiaa. Mimmi tuumaa. Ei kannata tulla nuhaan nenineen sinne, missä Jaku ja Mimmi on verkkoineen. Käy niinku sille klunssilalle. Paha nuhaa saattaa tulla. Me toivottaa Mimmin kanssa, että ei kenelläkään ruvennut tuo nenää vuotamaan. Elikkä niitä alaspäin peukkuja tulemaan. Mimmi sanoi, että ylöspäin niin se on aina parempi. Kyllä. Mutta nyt lähdetään kotiappaan ja seuraavaan kertaan. Hei.